Moi katsojat ja tervetuloa katsomaan tätä mun musiikkikanava uutta videota. Tässä videossa mä, Venni Härkönen, esittelen teille mun musiikkijuttuihin liittyvää laitteistoa. Mä soitan nokkahuilua ja oon siitä tehnyt esittelyvideo myös tälle mun kanavalle. Mut seuraavaksi näytän mun tietokoneen kuulokkeet ja sitten mikrofonin. Ne on tässä. Ja sit tuossa on vielä Bluetooth-kaiutin mun puhelimesta, jossa pystyy kuuntelemaan musiikkia ja muuta. Eli tää on aika kätevä. Ja tuossa on myös tuollainen magneettiadapteri mun johdoista, joita on esitellyt mun toisella kanavalla, joka on mun omalla nimellä varustettu. Mut tuo magneettiadapterihan menee latausjohtoon. Eli se kytketään tähän ja sitten tämän akku latautuu. Sitten nämä tietokoneen kuulokkeet ja mikrofoni on sitä varten, että tällä tietokoneella pystyn editoimaan mun musiikkituotantoa. Ja tietenkin mikrofonilla pystyy äänittämään nokkahuilumusiikkia. Tää tietokone mä rakensin sitä varten, että tällä pystyy editoimaan videoita. Niin näillä pystyy tekemään myös animaatioita ja muuta. Mut tollanen on mun musiikkilaitteisto. Tervetuloa seuraavan videon pariin. Laittakaa tää kanava tilaukseen ja kommentoikaa mikä on teidän lempisoitin. Kiitos videon katsomisesta.